No niin, mikä mies ja mikä meininki? Joo, Sebastian Westberg ja Helsingin MP-messulla taas koko viikonloppu. Meillä on keikat joka päivä täällä ja ollaan tällä kertaa Suomen kovimpien stuntia freestyle-kuskien seassa. Ja oikeastaan supermotokuskit löytyy kans, tyttöä ja poikaa. Kyllä, Källe on maailmanluokan show. Päät alaspäin, on volttia, on kaiken näköistä ja säkkine on mukaan ja siinä on vähän ennätysyritystä ja kaikkea muuta. Joo, on siistiä päästä ajamaan. Meillä on tosiaan Joona Vatanen stunttipuolelta mukaan, Säkkisen Niko stunttipuolelta, sitten supermotokuski Arttu Stenberg ja sitten Regina Lanko supermotolla ja sitten totta kai mä oon hyppimässä freestyle motocrossiin. Ja sen lisäksi meillä on totta kai itse legenda Artsi Nyqvist mukana niin, showssa. Niin. Se on ehkä se kovin juttu tälle vuotta. Onko siinä vielä ne samat puukengät ja nahkatakki kuin silloin 30 vuotta sitten? Kyllä se vilautteli niitä tuolla, että katsotaan mitä se keksii showhu. Kova ukko. Se on kuitenkin tämän alan uranuurtaja ja semmoinen vähän veturi. Kyllä joo, sehän on oikeastaan koko Euroopassa aloittanut skeneen, että se on ollut ainoita siihen aikaan, ketä se on tehnyt. Et just tuossa kun rupateltiin Artsin kanssa, niin kertoi, että jotkut muut oli koittanut sitä kunniaa viedä, että ne olisi mukaan aloittanut sen, mutta kyllä se oli sitten selvitetty suoraan, että hän on se ensimmäinen ollut ja ainoa tämän tempun tekijä. Hei, mitä kuuluu äijän kevääseen muuten? Onko tapahtumia, esityksiä ja mitä kuuluu Seppfestille? Kyllä, tässä nyt, no just oli reenireissulle ne MP-messu Espanjassa ja sitten tästä jatkuu sitten jonkin verran ulkomaankeikkoja luvassa. Muun muassa luultavasti Dubaihin jotain keikkaa ja Bulgariaa ja sitten oikeastaan Suomen kausi alkaakin sitten siinä huhtikuussa jo. Keikkoja siellä sun täällä, mutta aina varmistuu vasta myöhemmin. Ja CBFMX-festit on päätetty 13.7. siellä mun kotikampoundilla. Sinne myydään taas se 500 lippua ja ne tulee netin kautta myyntiin sitten. 1.3. päästetään ne myyntiin. Ja se on semmoinen erikoishomma, että avataan mun niinku reenimestat niin päivätapahtuman voimin niin sit muillekin ihmisille kuin mulle. Hei, tässä on vähän ihailtu äijän tätä pyörää, niin mistä johtuu? Nyt on tämmöinen aika välimerellinen turkoosi, vai miksi sä sanoisit tätä väriä? Niin aika makeen näköinen. Joo, kiitos. Tää itsekin tykkään kyllä. Tää on Cripple Graphicsin Jan Puuran suunnittelema graffa ja sitten ollaan sponsorit saatu hienosti esille just ihan erilaisella designilla, mitä nyt edelliset vuodet on ollut. Hauska vähän vaihtaa väriä, kun muuten on itse aina niin musta. Niin. Go black or go home. Mutta ei hyvän näköinen pyörä. Ja, eikö ole? If it's not black, put it back. Joo, ja vaikka itse on niin kuin sanotaan kilpailevassa yrityksessä, täytyy aina vilpittömästi nostaa hattu, että tää on niin kuin hyvä design, hyvät värit, tuommoinen simppeli, yksinkertainen. Ja mitäs äijällä on uusi urheilumehiläinen sponssinakin, hei? Kuviot laajenee. Joo, se on oikeastaan nyt uusin yhteistyö, mikä tässä julkaistiin eilen tiedotteilla. Hienoa saada mukaan tuommoinen sporttihospitaali, että tietää oikeasti kehen ottaa yhteyttä sitten kun sattuu. Ja sitähän välillä aina sattuu. Niin tämähän on tietysti semmoinen, että mitä vähemmän palveluja käyttää, sen parempi, mutta on hyvä, että on ammattilaisen palveluja. Nimenomaan. Niin. Mutta hei, pidemmittä puheitta, hyvää messua ja hyvää kautta ja nyrkkipassit sille. Yes. Kiitos samoin. Kiitos.